Nyt on kaikki valmista. Toisen polven pääsarja erotuomarille Joni Hyytiälle siihen, että hän saa johdattaa joukkueet kentälle. Ja Mika Hilander antaa siinä kapteenillekin ohjeet vielä nuorelle Ilves juniorille, miten homma hoidetaan. Ja siinä iloisia Ilves junioreita on johdattamassa joukkueita kentälle. Näin pistää Hyytiä pillin suuhun ja tästä lähtee tämän perjantain Veikkausliigakamppailu. Ei lähde vielä, kun siellä ottaa pikkuisen varas lähtöä Ilmari Niskanen tuohon palloon. Mutta nyt on peli käynnissä Ilvesessä vastaan Kuopion palloseura ja Veikkausliigakierroksen kärkikamppailu. Ilveksen riveihin, anteeksi Kuopion palloseuran riveihin tietenkin Ilveksessä mies on aikaisemmin urallaan pelannut, mutta nyt Kuopion palloseuran toinen hyökkäjävaihtoehto ja tähän otteluun tietysti se ykkösvaihtoehto, kun Rangel on penkillä nyt, pääsee Ilves yrittämään ja kyllä siitä vaparin Tiemoko Fofana joukkueelleen saa. Joni Hyytiä pistää ilmaa pilliin. Nyt pitää olla tarkkana. Edellisessä ottelussa Ilves antoi rankkarin IFK Mariehamnille heti ottelun alkuun. Hilander kuitenkin sen torjuu, mutta miten käy nyt, kun Ala Myllymäki vaparissa. Suora laukaus lähtee, se lähtee matalana, se kimpoilee ja Virtanen saa sen lopulta torjuttua. Se ottaa kimmokkeen sieltä jostain muurin vierestä nähdäkseni polvivamman takia. Nyt on mies kuitenkin pysynyt tällä kaudella kunnossa ja ollut Ilveksen puolustuksessa kyllä aivan ehdottomasti johtohahmo. Tatu Miettusen rinnalla. Tamminen saa ajalla vapaaksi. Pallo tulee sinne keskustaan. Onko Fofana paitsi, jossa ei nouse mantereen lippu. Tilanne jatkuu. Saksmanilta nyt jo muutama harhasyöttö tai pari harhasyöttöä tässä. Vaan se oli Ilmari Niskanen, joka tuon harhasyötön tarjoili. Ja vielä kun korjataan kerran, niin saadaan nimi oikein. Jats Purje oli tuo, joka tuossa harhasyötön antoi. Nyt on tulossa sitten kuopiolaisten toistaiseksi paras maalipaikka. Pennanen ei pääse tuosta kuitenkaan tökkimään palloa tämän kauden viimeisestä euroottelusta. Mietteitä Helsingin jalkapalloklubin eurotaival päättyi siis eilen 2-2 tasapeliin. Se Riga vastaa sitten, lähtee Tukon kanuuna, mutta se osuu ylärimaan vaan tuolla maalin takana, Tammelan itäpäädyssä. Aspe Gren, Mettälä. Mettälä haastaa, matala keskitys, se tulee Alamyllymäelle ja siihen saa viime hetkellä Vinko Soldo jalkansa väliin. Se taitaa pelastaa Kuopion palloseuran takaiskulta tässä ensimmäisen jakson loppuun. Pikkuisen puolitiehen ja menee ohi maalin. Nopea avaus Ilanderilta. Sinne yrittää Jusif sännätä perään, ei kuitenkaan palloon ehdi. Savolainen. Miettunen katkoo pallon suoraan, Ats Purjeen jalkoihin, yrittää rikkoa siinä Purjetta, mutta ei onnistu, nyt pääsee Purjeen boksiin. Keskitys ja siitä tulee Matias Ojala tilanteeseen ja hän kuolettaa pallon rinnallaan Mika Hilanderille. Purje. Murjo uudelleen. Kovaa on vääntö laidassa ja kyllä tuosta voisi kuopiolaisille vapaapotku viheltää ja sen Joni Hyytiä myös tekee. Eero Tamminen siinä. Petteri Pennanen etsii sieltä sopivan paikan, mihin pallon asettelee ja vaparia lähtee antamaan. Niskanen tekee oman juoksunsa pallon yli. Pennasen keskitys, se tulee kovana, se tulee hyvin sinne ja Kuopion palloseura johtaa tätä kamppailua 1-0. Upea keskitys Petteri Pennaselta, kapteeni käy siellä omat faninsa villitsemässä vielä ja lähtee sitten tuonne kasan keskelle. Se taitaa olla Issa Thiav, joka siellä on entistä seuraansa rokottamassa. Ja kyllä siinä näin käy, että Issa Thiav on maalin tekijä. 54. peliminuuttia Kuopion palloseura siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Issa Thiav nappaa pallon. Jusif on sitä mieltä, että vapari pitäisi viheltää. Pallo on jälleen Ilveksellä. Pallo tulee hyvin sinne Alamyllymäen syötöstä boksiin. Jakamaan kuitenkin paitsiossa tilanteessa. Kakkosalueella vetopaikkoja kyttäämässä Ojala ja Jusif. Pallo tulee keskustaan ja se tulee sinne hyvin. Ja käy lopulta pysty puussa. Ei kuitenkaan sen lähemmäksi. Erinomainen tilanne Ilveksellä. Tatu Miettunen taisi olla siinä puskemaan päässyt pelaaja. Ja se antoi FC Lahdelle siinä kamppailussa kyllä kaikki avaimet käteen voittaa se ottelu. Ja lopulta Heronimo Aimionen osumalla FC Lahti sen kamppailun vei. Nyt ei Jats Purje kuitenkaan syyllistynyt ihan yhtä tyhmään ratkaisuun, vaan vielä ainakin selvisi kortitta tekemään. Ja kyllä sieltä Jats Purje on kentältä tulossa Tommi Jyryn
tieltä pois. Savolainen. Savolainen siirtää eteenpäin. Niskanen. Niskanen haastaa päätyy. Pääsee keskittämään. Keskitys tulee ja nyt on paikka. Ja Aspurje käy iskemässä vielä pallon verkkoon. Jää hyväisiksi tässä ottelussa. Kuopion palloseura johtaa ottelua 2-0 ja katsokaa tätä riemua. Katsokaa tätä riemua, mikä vieraskannattajien joukossa vallitsee, kun Aspurje puskee joukkueensa 2-0 johtoon. On aikamoinen tarina. Aspurje oli hölmöillä itsensä suihkuun toisella keltaisella. Jarkko Vissiltä hoituu myös pallopojan hommat. Hänhän on sanonut, että hän voisi ryhtyä vaikka Tammelan kentähoitajaksi sitten, kun valmennushommat ei enää maistu. Nyt pääsee omaan puskemaan, mutta pusku, se menee yli maalin. Se on itse asiassa Baba Mensa, joka siellä puskuhommissa on. Suunta niin sanotusti kääntyisi, eli itä-länsisuunnasta kenttä kääntyisi pohjois-etelä suuntaiseksi, mutta tälle samalle paikalle se noin 6500 katsojaa vetävä stadion tulisi. Nyt olisi Ilmari Niskasella tonttia. Pieni on kulma kyllä ja vähän huolimaton kosketuskin palloon. Pallo tulee sinne keskustaan, mutta etunurkasta se menee lopulta ohi. Felipe Aspegrenko siinä tukon haaveet maalinteosta sitten romuttaa. Jair. Tomas liipaa pallo hyvin Mettälälle. Mettälällä on tilaa vasemmalla. Nyt pitäisi keskityksen lähteä. Se myös lähtee, mutta siihen tulee hyvä katko. Hyvä katko Tabi Mangalta. Yusif. Yusifin nosto. Murillo katko. Pallo boksin ulkopuolelle. Niskanen vastaan Jair. Yusif ei kunnolla palloon osu. Miettunen sen sijaan osu. Mettälä. Mettälä harhautus. Vasuri vapaaksi. Keskitys kääntyy boksiin. Otso Virtaselta aivan mahtava torjunta tuohon Diemoko Fofanan puskuun. Otso Virtanen nousee nyt tällä hetkellä ottelun hahmoksi. Ei päästä Ilvekselle kirivaihdetta silmään. Haraa vastaan ja torjuu upeasti tuon tilanteen. Nyt pari maukasta keskitystä Ilari Mettälältä vasemmalta laidalta ja se herättää myös Tammelan kotiyleisön. 24 vuotta on edellisestä Kuopion palloseuran Ilves voitosta Tampereen kamaralla. Nyt on se peikko nujerrettu Kuopion palloseuralle 2-0 voitto ja ansaittu sellainen. Ensimmäinen jakso se oli aika varovaisen oloista. Molemmilla joukkueilla oli omat paikkansa, omat hallintajaksonsa, mutta toisella jaksolla Kuopion palloseura löysi sen ylimääräisen vaihteen omaan peliinsä.